Helsingin pörssin on taas listautumassa uusi yritys, nimittäin Kempower aloittaa tänään merkintä Annin. Ja tämä on oikeasti niin ensimmäinen tänä vuonna listautuva yritys, mikä mua niinku isommin kiinnostaa. Jenkeissä on tullut useampia kiinnostavia listautumisia tänä vuonna. Ja vaikka Suomessakin on tullut ihan todella paljon listautumisia tänä vuonna, ennätys paljon melkein, niin tämä on oikeastaan semmoinen niinku mua isommin kiinnostava firma, ensimmäinen sellainen, joka listautuu Helsingin pörssiin. Kempower ei listaudu tonne päälle vaan listautui tuonne Nasdakin First North Growth Market Finland-listalle. Eli siis sinne vähän niin kuin pienempien yritysten listalle. Siellä on vähän vähemmän sääntöjä siitä, että miten täytyy ilmoittaa omista esimerkiksi taloudellisista asioistaan, ja se on niin kuin helpompi, varsinkin pienille uusille yrityksille. Sinänsä sille ei ole niin kuin merkitystä, että mille listalle se nyt listautuu, koska se tarkoittaa sitä, että kunhan se listautuminen tapahtuu, niin kuka tahansa voi sijoittaa tähän firmaan. Nyt on tosiaan niin kuin tänään torstaina, kun mä kuvan tätä videota, niin on alkanut tää Kempowerin merkintäaika. Ja tää merkintäaika kestää 10. joulukuuta asti, ja tämä voidaan keskeyttää myös sitä ennen, jos noi kaikki osakkeet tulee myydyksi, mitä niillä on tässä nyt myytävänä. Ja nyt tähän alkuun olisi heti hyvä tuoda esiin se, että aionko mä ite ostaa tässä näitä osakkeita. Ja vaikka tää on sellainen firma, mikä mua kiinnostaa tosi paljon ja on semmoinen, mitä mä oon nyt tutkinut itse ja on niinku tosi kiinnostunut tästä firmasta ja uskon, että tällä on niinku paljon potentiaalia, niin mä en silti aio ostaa nyt tässä merkintää aikana noita osakkeita. Lyhyesti vastaus siihen, minkä takia en, niin on ihan vaan se, että tämmöisissä merkintäanneissa on aina minimimäärät, millä sun täytyy sijoittaa ja tässä minimimäärä on 100 osaketta. Osakkeen hinta nyt merkintäaikana on 5,74 euroa. Ja se meinaa sitä, että mun tarvii ostaa Melkein 600 eurolla näitä osakkeita. Ja just nyt mulla ei ole semmosia rahoja sijoitettavaksi, joten mun on pakko odottaa vasta siihen, että tulee julkisesti pörssin myyntiin, että mä voin sijoittaa tähän. Toinen asia, minkä takia mä en nyt lähde merkintäaikana sijoittamaan, vaikka mä jotenkin saisinkin kerättyä tommoset summat itselleni, niin on se, että mä oikeasti haluan nähdä, että miten tämä lähtee liikkumaan sit, kun se listataan pörssiin. Voi hyvin olla, että se lähtee paljon niinku ylöspäin, ja jos mä haluan ostaa tätä osaketta sit, kun tää on listautunut, niin mun tarvii maksaa siitä paljon enemmän kuin mitä mä maksaisin nyt. Tai sit voi olla, että se tulee Päin. ihan missä tahansa syystä. Esimerkiksi tällä viikolla pörssi on aika paljon mennyt ees taas ihan vaan tämän meidän pandemian uuden variantin takia esimerkiksi. Ja muutenkin taloudessa on vähän jännitteitä esimerkiksi inflaation kautta. Mä innolla jään seuraamaan tätä firmaa ja aion keskustella tästä firmasta paljon tällä kanavalla. Mutta käydään tässä videossa myös lyhyesti nyt läpi, että mitä tämä firma tekee ja minkä takia tämä ylipäätään on mun mielestä niin kiinnostava. Ja sitten tähän väliin viesti yhteistyökumppanilta. Eli tosiaan mä teen Nextorin kanssa yhteistyötä. Mä pääsen tarjoamaan Nextorin palveluun 45 päivän ilmaisen kokeilujakson. Tämä on voimassa uusille käyttäjille ja sen pystyy hyödyntämään joko klikkaamalla linkkiä tuolta descriptionista tai käyttämällä koodia mihin sitä rekisteröitymisen yhteydessä. Yleensä nämä ilmaiset kokeilujaksot on 14 päivän tai maksimissaan 30 päivän mittaisia Eli tässä saatte nyt erityisyvän tarjouksen ja samalla tuotte tätä mun kanavaa. Eli kiitos siitä ja nyt videon pariin. Eli tosiaan Kempower on suomalainen sähköajoneuvojen pikalatauslaitteiden ja ratkaisujen valmistaja ja tarjoaja. Ja tämä on sitä, että Kempower tekee siis pikalatauslaitteita, mutta se ei tee niitä pelkästään vaikka sähköautoille, mistä nyt paljon puhutaan, niin kuin henkilöautoista. Kempower tekee myös esimerkiksi työkoneille ja niin kuin kaivos, koneisiin näitä pikalatauslaitteita. Ja Ken Powerilla on ollut erittäin kovaa kasvua. Ja viime vuonna niiden koko vuoden liikevaihto oli noin 3 miljoonaa euroa. Ja nyt tänä vuonna jo ekan kolmen kvartalin aikana niiden liikevaihto on noussut 19 miljoonaa euroon. Eli siis kasvua todellakin on tullut. Ja se kasvu on itse asiassa just se syy, minkä takia he aikoo nyt listautua pörssiin. Eli siis tässä on tarkoituksena kerätä rahaa. Ne on luonut uusia osakkeita. Eli tässä ei ole tarkoitus myydä vanhoja osakkeita, vaan he luonut nimenomaan uusia uusia osakkeita, mitä nyt tässä merkintäannissa sitten myydään. Näistä uusista osakkeista saadaan sitten rahaa, ja se raha käytetään liiketoiminnan laajentamiseen, ja just siihen, että saadaan boostattua sitä kasvua mahdollisimman nopeasti. Koska tämä markkina on semmoinen, missä tulee olemaan kasvua tulevaisuudessa, ja täytyy saada nyt sitä markkinaa itselleen, jotta pystyy sitten taas laajenemaan vielä eteenpäin siitä, koska Kilpailua tietenkin on. Siellä on muutamia tosi isojakin firmoja just kilpailijoina. Ja tämmöisen pienen taustaltaan perheyhtiön voi olla aika vaikea lähteä vallottamaan tuommoista markkinaa. Mutta näyttää kyllä hyvältä tällä hetkellä just sen suhteen, että kuinka paljon ne on saanut kehitettyä omaa myyntiä ja just liikevaihto on kasvanut vauhdilla. Ja Kempowerin pikalatauslaitteesta voisi sen verran tuoda esiin, että heillä on siltä tavalla vähän erilaisia nämä latauslaitteet, että ne on modulaarisia. Eli siis jos on vaikka, mietitään kaupan pihassa, on sähköauton latausnurkkaus, niin siellä ei tarvi olla jokaisessa pömpelissä, mistä se johto laitetaan autoon kiinni, niin kaikki, kaikkea sitä teknologiaa, vaan se on se niin yksi päälaite, mistä sitten taas ohjataan sitä virtaa eteenpäin näihin latureihin, mistä se menee sitten niihin autoihin. Ja pahoittelut, nämä on asioita, mistä mulla on vaikea puhua, koska mä en itse tiedä näistä ihan hirveästi, Mä yritän jatkaa tämän Game Powerin tutkimista ja yrittää selittää tulevassa videossa vähän niin kuin tarkemmin siitä, että miten tämä heidän latausjärjestelmä esimerkiksi on parempi kuin kilpailijoilla. Mutta just tämän modulaarisuuden ansiosta, niin sitä voidaan esimerkiksi laajentaa paljon helpommin. Niin kuin nimenomaan laajentaminen on halvempaa. Se voi olla se aloittaminen, voi olla niin kuin jopa vähän kalliimpaa, mutta sit kun sä lähdet laajentamaan sitä sähköautojen latauskenttää, niin se on sitten paljon helpompaa ja halvempaa jatkossa. Ja sit heillä on myös tosi älykäs se järjestelmä, jonka avulla voidaan esimerkiksi seurata sitä, että onko siellä tarvetta huolloille, ja muutenkin esimerkiksi sitä, että, että nämä laitteet osaa itsestään jakaa sitä sähköä autoihin sillä tavalla, miten ne autot pystyy ottamaan vastaan. Eli esimerkiksi siellä voi olla maksimikapasiteetti joku tietty, ja sitten siellä on vaikka neljä autoa, niin se voi jakaa niiden neljän auton välille sen mukaan, että mitä ne ottaa vastaan, koska sähköautot esimerkiksi ottaa eri määriä just sitä vastaan, mitä ne pystyy ottamaan, ja se määrä riippuu myös siitä, että missä kohtaa latausta se auto on. Koska jos sen auton akun virtaan niin niin kuin vähissä, niin se latautuu nopeammin kuin silloin, jos se on yli 80 prosentissa. Silloin tämä laite ei siis työnnä sinne sitä virtaa ja hukkaa sitä muualle, vaan se tunnistaa, että no niin, nyt se tarvii vähemmän virtaa, ja sitten se pystyy ohjaamaan sen toiseen autoon, mikä tarvii sitten taas enemmän virtaa. Tällä tavalla saadaan sitten tasotettua sitä virtaa, eikä me hukkaa mitään ja saada se tälleen älykkäästi hoidettua. Ja muun muassa yhtenä isona asiakkaana Kempaurilla on S-ryhmä, ja S-ryhmähän on ilmoittanut, että he aikoo rakentaa vuoteen 2024 mennessä koko Suomen laaja, maailmanlaajuisen sähköautolatausverkoston, mikä tulee esimerkiksi kaikkien ABC-asemien yhteyteen ja muutenkin niin S-ryhmän kauppojen yhteyteen. Ja Kempower on just se, joka hoitaa tämän koko rakennuksen, kaikki toimitukset ja kaikki mahdolliset jutut, ja ne on just näitä Kempauerin latureita, mitkä sinne tulee. Eli siinä on esimerkiksi yksi iso asiakas, mikä on tällä hetkellä jo siis sovittu, että tämä tehdään, tiedetään, että tulevaisuudessa tulee tosi paljon kysyntää sieltä suunnasta, ja sitten samaan aikaan yritetään laajentua vahvasti Eurooppaan, ja sitten myös vuoteen, oliko se 24 mennessä just, niin myös saada Yhdysvaltoihin oma konttoria sinne sinne niin liiketoimintaa. Eli siis vahva kasvu on täällä Kempowerilla kyllä niin kuin ajatuksissa ja sen takia tämä onkin kiinnostava yhtiö ja kiinnostava osake, koska silloin jos odotetaan kasvua, nopeata kasvua, niin silloin yleensä se nähdään myös sit siinä osakkeessa. Sitten kun saadaan liiketoimintaa eteenpäin, niin sitten saadaan myös kiinnostus siihen osakkeeseen, joka lähtee viemään sitä eteenpäin sitä osaketta. Ja ilmeisesti tämmöisiä modulaarisia laitteita ei ole vielä millään muulla kilpailijalla, mutta siihenkään ei mene kauan, että esimerkiksi Kiinan suunnalta ymmärretään, että tämä on aika järkevä tehdä tälleen, ja siihen mennessä tarvi saada sitä markkinaa vallattua, jotta sieltä ei sitten mahdolliset asiakkaat nappaisi sitä kiinalaista vaihtoehtoa, mikä voi olla esimerkiksi paljon halvempi. Mutta mä halusin tuoda esiin tämän kiinnostavan listautumisen. Tosiaan mä en aio tässä merkintäoikeusannissa merkitä osakkeita, mutta mä otan tämän tarkempaan tarkkailuun tämän osakkeen, ja kertokaa ihmeessä alla, että mitä mieltä te olette tästä, ja mä tosiaan tuon pian uuden videon, videon tästä aiheesta, missä mä yritän keskittyä enemmän sitten vaan pelkästään siihen yritykseen, minkä takia tämä on kiinnostava. Käydään vähän tarkemmin läpi just sitä latausjärjestelmää ja muuta siinä ympärillä. Sellainen video tällä kertaa. Pistä tykkäysnappi pohjaan tuosta alta, jos tykkäsit. Paina kanavatilauksia ja auta mua saavuttamaan 10 000 tilaa tämän vuoden aikana. Lähellä ollaan, mutta toisaalta lähellä on vuoden loppukin. Eli kiitos kun autat ja me nähdään ensi videossa tyypit.